Kristillisdemokraattien vaihtoehtobudjetti jatkaa puolueen vastuullista talouslinjaa. Otamme miljardin vähemmän velkaa kuin hallitus ja haluamme myöskin pitää kehykset. Kristillisdemokraattien pääpanostukset tuossa vaihtoehtobudjetissa ovat hoivahenkilökunnan määrän lisäämisessä ja myöskin hoitojonojen purkamisessa. Haluamme osoittaa 10 euron korotuksen jokaiselle lapsilisään ja sen lisäksi haluamme perua nuo hallituksen tekemät polttoaineveron korotukset. Haluamme, että Suomi lähtee liikkeelle turvallisesti.